Sitten tää loppu on ihan täydellinen. Tää tulee murtuneena miehenä. Tää haluu taas jotain businessplaneja tän Danielin kanssa tehdä. Mä tarviin apua. Tästä tulee yhtiin parhaimpia heittoja. Kyllä hän tekee! Herra on täysin unohtanut mainita minulle meidän nykyisen talouden tilanteen ekonomian alenemisesta. Talouden tilanteen alenemisesta. Mitä vittua, herra? Täydellistä. Sitten Daniel ei edes kiinnosta. Se vetää vaan viskiä tuolla sen kämpät päivät pitkät ja syö kuivaa pihviä vittu. Daniel, please, auta mua. Sitten Daniel auttaa. Mun pilli, huoneen läpi. Alkaa juoda sun. Mie juon sinun pirtelön kaiken. Tää mun mielestä tilanne ei eskaloituu vähäsen, mutta kato. Nyt se soittaa mun mielestä 112 ja tilanne mun mielestä helpottuu sitten, että lanssi on tulossa kuitenkin, kun